täällä poimin tuossa. Kuuntelin korvat selkeämmän päivän, kun mä lähdin. Toimisto ykkösenä, Niemi on kakkosena, ja Rekola hyppii tasajalkaan varikolla, tätäkö se uneni ties. Matilainen kakkoseksi, pystyykö pitämään, kyllä pystyy, Levetalo tuo lähtee vetämään Järvi. Järvi nousee kolmanneksi, vaan nyt on Niemi viemässä Järven paikkaan. Tavallasti ja ottaa omassa, näin nousee Antti Niemi, tamperelaiskuljettaja. Siellä on kolme, ja se on hyvin tärkeä paikka, jos tuon pystyy loppuun asti sanomaan, mutta varmasti Järvi ei ole vielä viimeistä sanaa sanonut. Saman tien lähtee Järvi haastamaan Niemeä, kun ollaan tuolla takakaarteessa, mutta Niemi pitää omansa, laittaa onne kiinni saman tien pyörässä. Kuljettaja takana koko ihmistö pitää edelleen kiinni paikkaan. Kärjessä Matilainen kakkosena, Niemi noin 10 metrin päässä ja Niemen takana on Järvi. Niemi keskittyy vain ainoastaan tuolla korkottia turvallisuuteen antaa yhteen kakkosen mennä menojansa. Ja se on se oikea taktiikka tässä vaiheessa. Toki jos sieltä avautuu Niemelle paikka, niin sata varmasti myöskin isketään. Ainakin miljoonaa Koivisto lähtee tuonne vitospisteelle vihoviimeistä kertaa tässä lähdössä. Ja näin kaikki on omissa käsissä tässä eteenpäin ajatellen A-finaalin paikkaa viimeinen. Mutta Niksakki on otetaan ja se otetaan varmasti kunnian, mutta pystyykö Niemi pitämään edelleen sijaan kolme. Se on vielä hieman harkinnon alla 4-5 Koivisto siis saahan C-hän Matilainen ja kyllä vain Niemen Antti pitämään paikkansa. Tässä 15, 16 Rauno Malinen viettämään uvaa säilyhuoltoon. Toyota 28 Juha Mattin rajalla Toyota Meku Vaara.